Siinä on valtava viisaus tuossa todella, että askel kerrallaan ja päivä kerrallaan, että se on semmoinen, mikä itseäkin kovasti puhutteli silloin, kun tiedätte kaikki meidän story ja toi, kuinka oli tosi vaikea tilanne ja tuntui, että on niin suuri kärsimys, että hajoaa siihen paikkaan, että tuntui niin vaikealta se tilanne. Ja mä muistelin silloin, kun mä harrastan triatlonia tai olen aikaisemmin harrastanut triatlonia, että niin kuin Ironman matkaa sitä, että kun siinä on ensiksi 3,8 kilometriä uintia, sitten on 180 kilometriä pyöräilyä, sitten on maraton juoksu päälle. Että kuinka siinä on väsynyt siinä viimeisellä metrillä, tai siinä viimeisellä jostain sitä maratonia, että jalat on tosi väsyneitä ja sattuu joka paikkaan. Ja tietää vaan, että yksi askel pitää ottaa kerrallaan ja sitten toinen askel ja kolmas. Että sillä tavalla mennään sinne maalia kohti. Ja tämmöistä se ihmiselämä on. Että se on hirmu hyvä tällä tavalla ajatella, että ottaa se askel kerrallaan. Mutta se, mikä niin kuin mulle toi semmoisen, niin kuin, tai on tuonut semmoisen niin kuin, sitten lisäymmärryksen tähän, että kun me otetaan niitä askeleita, niin ei se aina niin vaikeita ole. Että se helpottuu siitä sitten, kun mennään niiden vaikeiden aikojen läpi, mutta siinä vaikeassa ajassa, niin silloin se askel kerrallaan ja tällä tavalla eteenpäin. Mä ajattelin puhua tänään ihan hirmu hienosta aiheesta, ja tämä aiheen nimi on tämmöinen, näin teidän sielunne löytää levon. Ja tämä on Jeesuksen sanoja Matteuksen evankeliumista. Ja tässä on jo paljon tässä otsikossa, että näin tapahtuu tämä, näin teidän sielunne löytää levon. Että siinä on lupaus, mitenkä sielu löytää levon. Mutta sitten on paljon kysymyksiä, että mitä tarkoittaa, että sielu on levossa ja mikä on sielu? Sitäkään ei paljon puhuta enää, että mikä on sielu. Puhutaan, että on henki, sielu, ruumis, mutta harva ajattelee, että mikä on loppujen lopuksi sielu. Ja mä ajattelin, että ihan lyhyesti, niin ihan muutamalla viivalla niin kuin selitän sitä, että mikä on sielu, koska se on meille tärkeä ymmärtää. Mä joskus haluan opettaa tästä oikein sillä, niin kuin syvän opetuksen, että ihmisen rakenteesta, että miten ihminen rakentuu ja miten sielu toimii ja muuta. Mutta nyt ihan muutamalla viivalla vedän sen, että mitä on sielu. No sitten toinen on justiin tämä, että kuinka sielumme löytää levon. Mitä Jeesus sanoo siinä, että kuinka meidän sielumme löytää levon? Sitten ihan lyhyesti muutamalla taas semmoisella ranskalaisella viivalla, niin laitan semmoisia niin kuin highlightteja omassa elämässäni, mikä mä oon kokenut, että on auttanut sitä kohti sitä sielun lepoa. Ja sitten aina käytännön ohjeita sitten ihan lopuksi vielä tässä, että koitetaan pitää sillä käytännön läheisenä tämä opetus. Mutta jos aloitetaan siitä sielusanasta, niin sieluhan on kreikaksi psyyke. Ja niin kuin tiedätte, Uusi testamentti annettiin alun perin kreikan kielellä, eli siellä puhutaan paljon tästä psyyke-sanasta. Ja tästä sanasta tulee muun muassa psykologia, niin kuin oppi sielusta, se olisi niin kuin virallisesti, mutta nykyään niin kuin aika paljon on hylätty se, että ihmisellä ei ole sielua, mikä ei tietenkään pidä paikkaansa. Mutta se on yksi syy siihen, minkä takia nykypsykologia ja psykiatria on tehotonta, että kun ei oteta huomioon ihmistä semmoisena kokonaisuutena kuin ihminen oikeasti on. Mutta tämä sielukäsite on tosi mielenkiintoinen Raamatussa, eli siellä psalmistikin rukoilee tällä tavalla, että tai puhuttelee omaa sieluaan tällä tavalla, että miksi olet masentunut sieluni, miksi olet niin levoton, odota Jumalaa. Se puhuu niin kuin sielulleen niin kuin jollekin toiselle persoonalle siinä, että miksi sinä sielu on tuommoisessa tilassa, koeta nyt vähän rauhoittua ja on semmoinen ja tämmöinen. Eli tämä puhutellaan niin kuin omaa sielua toisessa persoonassa ja se on niin kuin sellainen jännä ajatus siitä sielusta, mikä sielu oikein on. Ja jos sielua ei voitaisiin jotenkin määritellä niin kuin raamatullisesti, niin sielu on se näkymätön osa ihmistä, joka yhdistää kaikki muut ihmisen osat yhdeksi elämäksi. Eli sielu on se näkymätön osa ihmistä, joka yhdistää kaikki ihmisen muut osat yhdeksi elämäksi. Ja se on niin kuin sisäinen virta ihmisessä. Että jos te olette oikein hiljaisuudessa joskus, niin te voitte huomata, että teidän sielu tulee niin kuin esille siellä hiljaisuudessa. Ja sielun tehtävä on niin kuin yhdistää ihmisen tahto, mieli, ruumis toimimaan yhtenä kokonaisuutena. Eli se on se sielun tehtävä. Ja kun me tullaan niin kuin Jumalan luo, meidän kaikkien sielu on rikki. Ja siinä alkaa sielun korjausprosessi, koska se, mikä pyörittää sinun elämäsi tällä hetkellä, niin se ei ole ulkoiset olosuhteet, eikä se ole toiset ihmiset, vaan se on sinun sielusi. Sinun sielusi pyörittää sinun elämää tällä hetkellä. Ja taas me opitaan ymmärtämään sitä sielua, niin että mitä se sielu oikein on ja mitenkä siihen voidaan vaikuttaa siihen, niin
niin sillä on todella suuri merkitys meidän elämän kannalta. Ja taas niin kuin se sielun rikkinäisyys ilmenee monella tasolla tässä ihmiskunnassa, ihmiselämässä. Mutta silloin voidaan ajatella, että sielu on niin kuin silloin ehjä, kun ihmisellä on hyvä olla itsensä kanssa. Toisilla ihmisillä on hyvä olla tällaisen ihmisen kanssa ja ihmisellä on hyvä olla Jumalan kanssa. Eikä se on semmoinen, ja ihminen kokee itsensä niin kuin ehjäksi sisältä. Ja mä vielä toistan, että me kaikki ollaan rikki sielulta enemmän tai vähemmän. Ja Jumala tekee sitä korjaustyötä. No sitten siinä oli siinä lupauksessa, että näin teidän sielunne löytää levon. Eli kun puhutaan sielun levosta, niin meidän sielulla on semmoinen ominaisuus, se kaipaa lepoa. Se kaipaa päästä semmoiseen tilaan, että se saa olla levossa. Ja se on tosiaan tämmöinen niin kuin ihmisen sisimmän tila, jossa on niin kuin ehjyys. Ja siinä tilassa ihminen toimii rakkaudellisen tahdon alaisuudessa. Ja sielun tämmöiseen lepoon liittyy just niin tämmöisiä niin kuin raamatullisia käsitteitä, kuten rakkaus, ilo ja rauha. No, sielun lepoon liittyviä käsitteitä. Eli tämä oli lyhyesti sielusta, tämmöisellä ihan muutamalla viivalla. Ja nyt mennään tähän, että kuinka meidän sielumme löytää levo, mitä Jeesus opettaa tästä. Ja me luetaan Jeesuksen sanoja, meidän kannattaa ajatella, että hän on superasiantuntija siitä, mitä ihmisessä on ja mitä ihminen tarvitsee. Hän oikeasti tietää se asia. Me kannattaa miettiä niitä, että sanotaan jotain todella suurta ja tärkeää, kun Jeesus jotain sanoo meille. Ja Jeesus sanoo Matteus 11:28-30 tällä tavalla. Tulkaa, tuttu kohta varmasti kaikille. Tulkaa minun luokseni kaikki te, jotka teette raskasta työtä ja kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä tai lempeä ja nöyrä sydämeltäni. Näin te löydätte levon sielullenne. Sillä minun ikeeni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Eli Jeesus puhuu tässä voi ajatella, että tässä on niin kolme steppiä, kolme askelta siihen sielun levon löytämiseen. Ja ensimmäinen osa tästä, ensimmäinen askelta on, että tulkaa minun luokseni. Eli mennään Jeesuksen luokse kaikki ne taakkoinemme. Eli meillä elämässä on niin paljon raskaita taakkoja, on liian raskaita meidän kannet. On paljon parempi antaa ne Jeesuksen kannettavaksi ja taivaallisen isän kannettavaksi, mutta meillä myös on paljon semmoisia turhia taakkoja, mitä me itse pidetään niin kuin oman itsellemme päällä ja itse taakotetaan itseämme. Ja meidän pitäisi myös miettiä sitä, että mitkä taakat on tämmöisiä, mistä niin kuin meidän ei tarvitsisi itseämme taakottaa sillä tavalla. No toinen osa on se, että otetaan Jeesuksen ies päälle. Ja mitä tämä Jeesuksen ieksen päälle, eli ottakaa minun ikeeni päälle, niin mitä tämä mahtaa tarkoittaa, että tämä Jeesuksen ikeen päälle ottaminen? Ja tämä ehkä selviää tästä, kun katsoo tätä mikä tämä ies on. Tämä ies-sana on vähän semmoinen, että se ei ole välttämättä ainakaan kaupunkilaisille kovin tuttu sana, mutta ies oli tämmöinen, millä kytkettiin toinen eläin toiseen eläimeen kiinni niin, että ne sai niin kuin yhdistettyä heidän vetovoimansa siihen. Ja siinä usein laitettiin nuorempi hevonen tai härkä tai joku eläin tämmöisen kokeneeman viereen. Kytkettiin kiinni tällä tavalla, että he kulki sitten vieri vieressä ja tekivät sitä työtä, mitä varten heidät oli asetettu siihen työn tekemiseen. Ja nyt Jeesus sanoo, että ottakaa minun ikeeni päällenne. Jos ajatellaan, mikä on Jeesuksen ies, mikä on se Jeesuksen työ, mitä hän tuli tekemään, kun hän käskee ottaa sen ikeen päälle. Jeesuksen työ, mitä hän tuli tekemään, oli tuoda Jumalan valtakunta ihmisten ulottuville. Ja nyt Jeesus sanoi, että ottakaa minun ikeeni päälle. Lähtekää tekemään sitä samaa työtä minun kanssani, kytkettynä minuun, tuomaan Jumalan valtakuntaa tänne maan päälle. Ja Jumala vastaa tässä siitä kaikista tuloksista ja kaikista muusta. Ja tähän liittyy semmoinen, mä näin unen, en muista kuinka monta kuukautta sen jälkeen, kun olin tullut uskoon, mutta mä näin semmoisen, mä tiesin, että se on Jumalan antama uni. Ja siinä unessa se oli hyvin kummallinen uni. Mulla oli unessa täällä,
tällä niskan päällä oli tämmöinen stoola. Jos olette käynyt luterilaisessa kirkossa, niin siellä papeilla on tämmöinen stoola tässä, tämmöinen kapea nauha, mikä menee tästä niska yli. Mä otin sen stoolan käteen ja se oli aivan märkä. Ja se oli painava ja märkä. Ja mä tiesin, että se oli märkä kyynelistä. Mä tiesin, että se oli mun kyynelistä tullut niin märäksi. Ja sitten kun mä heräsin siitä unesta, mä ajattelin, että mitä tämä tarkoittaa tämä uni ja mikä tämä tämmöinen. Mä en tiennyt, että mikä tämä olisi nimeltään tämä näin. Ja sitten mä luin, googlasin se, että mitä se tarkoittaa tämä näin. Ja siellä sanottiin, että tämä stoola kuvastaa Jeesuksen iestä. Ja silloin mä tajusin, että tässä on kutsu siihen, että kun mulla on tämä kärsimys ja tämä suru, niin mun ei ole tarkoitus niin kuin jäädä käpristyä itseeni, vaan mun on tarkoitus ottaa Jeesuksen ies päälle ja lähteä viemään Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Ja tämä on tosi mullistava ajatus niin kuin ihmisen, kun meillä on helposti taipumus, että me käännytään itseemme, eikä ja niin kuin ajatella, että mä oon niin surkea ja mulla on niin huono olla ja mä en onnistu missään ja muuta. Ja mulla on niin vaikea tämä kärsimyskin, että eihän musta mihinkään ole. Tämä on se meidän luontainen ajatus. Tämän unen kautta mä ymmärsin, että tämä ei ole se Jumalan tarkoitus mulle. Ja tämä jotenkin muutti sitä mun katsontakantaa siihen omaan kärsimykseen. Ja siinä psalmissa 126 sanotaan, että jotka kyynelin kylvävät, ne riemuiten leikkaavat. Joka itkien lähtee matkaan kylvösiementä vieden, se riemuiten palaa lyhteitä kantaa. Ja tämä on se Jumalan valtakunnan tämmöistä ihmeellistä toimintaa, että kun me otetaan ne kaikki meidän se kärsimys ja suru ja annetaan se Jumalan käyttöön ja lähdetään niin kuin sen avulla niin kuin tekemään sitä Jumalan työtä, joka on Jumalan valtakunnan tuominen tähän maailmaan. Tämä maailma tarvitsee kipeästi Jumalan valtakuntaa. Tarvitsee kipeästi. Ja se, kun me ollaan niin kuin rikkinäisiä, haavoitettuja, oltu jollain alueella, niin meillä on ihan tietty alue, missä me voidaan toimia sen kautta. Semmoinen alue, missä muut ei voi toimia. Mäkin olen monen lapsensa menettäneen ihmisen kanssa rukoillut ja auttanut heitä eteenpäin. Ja minulla ei ollut mitään kykyä siihen ennen ilman tätä omaa kokemusta. Mutta sen kautta se Jumalan valtakunta menee eteenpäin. Se on ihan hirmu tärkeä näkökunta. Ja se on niin kuin tie siihen paranemiseen. Jos muistatte, me puhutaan koko ajan sitä sielun levosta. Että kuinka sielun ne löytää levon. No sitten kolmas asia. Tämä oli tämä ensimmäinen asia. Tulkaa minun luokseni. Toinen, ottakaa minun ikeni päälle. Ja kolmas asia, että oppikaa minusta. Sillä minä olen sävyisä ja lempeä. Sävyisä tai lempeä ja nöyrä sydämeltäni. Ja nämä on ne konstit, millä tavalla ihmisen sielu löytää levon. Sitten Jeesus sanoo vielä, että minun ikeni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Eli Jeesus on tosi hyvä työnantaja, eli hänen alaisuudessaan on tosi kiva tehdä töitä. Ja minä niin kuin tiedän, että hän ei ylitaakoita niitä hänen töillä. Ja se kaikki, mitä me tehdään hänen eteensä, niin se on äärettömän mielenkiintoista ja rikasta työtä. Mutta sitten tämä oppikaa minusta, mitä se tarkoittaa, niin tämä on tietysti hirveän laaja asia, että mitä me opitaan Jeesuksesta. Että erityisesti se, miten meidän tulisi elää tätä elämää, se on se, mitä me opitaan Jeesuksesta. Ja tästähän puhuu lähetyskäsky Matteus 28, että menkää tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Opettakaa heitä noudattamaan, tottelemaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt. Ja on ihan tosi tärkeää se, että me niin kuin pyritään kaikessa olemaan kuuliaisia, noudattaa sitä, mitä Jeesus on sanonut, koska jos me ei tehdä sitä, me rikotaan vaan itseämme. Se meidän sielu ei löydä sitä lepoa, me vaan mennään entistä enemmän rikki. No sitten toinen asia, mistä tässä niin kuin semmoista asenteesta, niin tässä puhutaan, minä olen lempeä ja nöyrä, ja tämä nöyryys on ja hirmu tärkeä asia. Eli Jeesuksen nöyryys on semmoinen asia, mikä olisi hyvä, että se olisi meidän ensisijainen ihailumme kohde Jeesuksessa. Me ruvetaan ymmärtämään hänen nöyryyttä. Ja me nähdään, kun me ruvetaan ihailemaan Jeesuksen nöyryyttä, niin se niin kuin luo semmoisen väylän, jonka kautta me muututaan pikkuhiljaa Pyhän Hengen vaikutuksesta myös nöyremmiksi. En sano, että me päästään kokonaan ylpeydestä eroon, mutta kuitenkin kun me nähdään, että tämä on hyvä tapa elää, niin
Ja tämä on semmoinen, mihin Raamattu kehottaa meitä monta kertaa. Eli esimerkiksi siellä Filippiläiskirjassa luussa 2 Paaveli sanoi, että olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Ja sitten siinä kerrotaan, kuinka Jeesus tyhjensi itsensä kaikesta kirkkaudesta ja otti orjan muodon ja tuli ihmiseksi tänne. Eli täydellinen, otti kaikkein alimman paikan, mitä ihmiskunnassa voi löytyä. Et se on niin kuin hän, jolla oli kaikki. Hältä ei puuttunut mitään. Mutta se on niin kuin kuva hänen valtavasta nöyryydestä. Ja se on todella ilman nöyryyttä, niin ei voi olla rakkautta. Ja taas niin kun mietitään rakkauden voimaa, niin se on kaikkein suurin voima tässä universumissa. Me mitenkään voidaan olla kuuliaisia Jeesukselle, ellei me rakasteta häntä. Ja me ei ikinä opita rakastaa Jeesusta, ellei me opita nöyriksi. Että se nöyryys on tosi, tosi tärkeä asia. Ja sitten me puhutaan paljon rakkaudesta, mikä on tärkeä puhua rakkaudesta, mutta me taas puhutaan hirveän vähän nöyryydestä. Ja oikeastaan pitäisi kulkea sillä, että ensin puhutaan nöyryydestä ja sitten rakkaudesta. No nyt on 3. vaihe, eli tämmöisiä muutamia steppejä, mitä mä yhdellä slaidilla näytän, että mikä on ollut mun, mä oon kokenut, että mulle on ollut tärkeitä. Se uni oli tärkeä asia, mutta mikä mulla on ollut semmoisia tärkeitä steppejä tämän sielun levon löytämiseksi, että, tai vielä sen verran sanoin, että sielun lepo on lisääntyvä ominaisuus, eli se niin kuin syvenee, kun kuljetaan Jeesuksen kanssa, ja siihen Jumala haluaisi meidät johdattaa. Eli mullakin on vielä paljon niin kuin matkaa siinä asiassa, mutta semmoisia steppejä, mitkä mä oon kokenut, että on ollut tärkeitä asioita. Mun ensimmäinen steppi oli päätös, mun elämässäni päätös. Mä tein päätöksen, että mä teen kaikkeni, että mä opin tuntemaan Jumalan syvemmin. Mä pistän ihan kaikki peliin sen eteen, että mä opin tuntemaan Jumalan syvemmin. Se on mun ensimmäinen elämäni kaikkein tärkein prioriteetti. Kaikki muu saa väistyä sen sieltä. Ja tää on ollut ihan hirmu hyvä päätös. Koska sen kautta, Jumalan tuntemisen kautta, niin asiat niin kuin asettuu paikoilleen. Toinen päätös, minkä mä oon, ja tämä on oppimista Jeesukselta, oli se, että mä pyrin viettämään aikaa yksinäisyydessä Herran kanssa. Muistatte, kuinka Jeesus monta kertaa vetäytyi yksinäisyyteen isän kanssa viettään aikaa. Ja mä ajattelin, että jos Jeesus vetäytyi, niin kyllä munkin täytyy vetäytyä. Tämä on, mä sanon, että mun hengellisen elämän kannalta ollut ihan kanssa tämmöinen tosi kriittinen asia. 3. asia on se, että mä oon päättänyt antaa anteeksi kaikille ihmisille, jotka loukkaa mua. Mä annan ennen kuin ennen ehtii loukata, niin mä annan jo edeltä käsin anteeksi kaikille. Että mä pyrin elämään täydellisessä anteeksiannossa kaikkia kohtaan. Ja se on kanssa tärkeä päätös. Ja 4. ero, tämä on oppimista Jeesukselta kanssa, koska Jeesus eli tämmöistä elämää. Ja 4. asia on se, että ero on itsesäälistä. Mulla oli aikaisemmin tosi suuri taipumus vaipua itsesääliin. Ja sitten mä huomasin, että Jeesus ei vaipunut itsesääliin. Jeesus ei kokenut itsesääliin. Jolloin mä päätin, että mäkin voin paljon paremmin, kuin mä en koe itsesääliin. Ja sitten aina kun on tullut itsesääliä, mä oon kääntynyt sitä, että tämä ei kuulu mulle enää. Mä oon kääntynyt sitä pois. Ja se on korvautunut ilolla. Se on jännä juttu, että itsesääli on korvautunut ilolla. No sitten viimeinen, käytännön ohjeita. Meidän mielen alue, meillä ensinnäkin meidän sielu, kun ajetaan sielun levosta, niin meillä ei ole suoraa pääsyä käsiksi meidän sielu. Me ei voida tehdä meidän sielu, että nyt toimit toisella tavalla sielu. Se ei ole mahdollista, vaan Jumalalla on pääsy käsiksi meidän sieluun. Ja Jumala pystyy vaikuttamaan hyvinkin rikkinäiseen sieluun niin todella tehokkaasti. Mutta siinä on meillä on oma osuutemme, ja meillä tässä muutoksessa meidän tärkeä alue on mielen alue. Meidän mielen alue, jossa on meidän ajatukset ja meidän tunteiden käsittely. Miten me ajatellaan, miten me käsitellään tunteita. Ja meillä paljon annetaan Raamatussa ohjeita justiin tämän takia siihen mielen alueeseen, että meidän sielu tulisi ehjäksi. Ja Roomalaiskirje 12.2, muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Kolossalaiskirje 3.2, kiinnittäkää mielenne siihen, mikä on ylhäällä. Älkää siihen, mikä on maan päällä. Eli meidän mieli rupesi asennoitumaan toisella tavalla tähän elämään, kun se on ollut siinä aikaisemmassa elämässä asennoitunut. Ja sitten tämä Filippiläiskirje 2.5, joka viittaa siihen nöyryytöön
Jeesuksen nöyryyteen erityisesti. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Mitä se tarkoittaa meille henkilökohtaisesti, että meillä olisi samanlainen mieli kuin Jeesuksella oli, niin sitä voi jokainen miettiä sitten itsekseen. Mutta sielun levon kannalta on aivan äärettömän tärkeää, että me opitaan ajattelemaan oikein. Ja hylätään sellaiset ajatukset, mitkä ei ole Jumalan mielenmukaisia ajatuksia. Koskee ne meitä sitten itseemme, tai on ne just niitä itsesääliä tai jotain muuta, katkeruutta tai jotain muuta. Että ennen kuin hylätään se kaikki ja opetellaan ajattelemaan oikein. Meillä kristityillä suurin taistelu meidän elämässämme on meidän tunne-elämää vastaan. Ja tunne-elämä vetää meitä usein niin kuin väärään suuntaan, ja meillä on tosi tärkeää, että me Jumalan sanan mukaisesti asettaudutaan tahdollamme vastustamaan. Meidän tahto on heikko, se ei pysty siihen, mutta siihen tulee Jumalan voima meidän avuksi. Ja tämä on tosiaan semmoinen, mistä John Wayne on sanonut sillä tavalla, että a man's got to do what man's got to do, eli miehen pitää tehdä, mitä miehen pitää tehdä. Eli se niin kuin viittaa just siihen, että vaikka tunteet veisi mihinkään, niin mun täytyy tehdä tämä asia kuitenkin. Mutta me ei olla yksin siinä, vaan Jeesuksen voima tulee meidän avuksi. Muistatte sen Jeesuksen ikeen, eli se me kytkettiin hänen voimaansa. Mutta sitten tosiaan tuo nöyryys on aivan perustavaa laatua oleva ominaisuus, tai ilman nöyryyttä niin ei mistään tule mitään. Se on täysin mahdotonta niin kuin edetä tässä asiassa ilman nöyryyttä. Miten meistä voisi tulla nöyrempiä? Dallas Willard on antanut tämmöinen 3 hyvää kohtaa, että millä tavalla voidaan niin kuin oppia nöyremmiksi. Ja ensimmäinen kohta näistä on, että never pretend, eli älä koskaan teeskentele mitään, mitä et ole. Älä koskaan teeskentele, on vaan oma itsesi. Ja tämä on ihan perustavaa laatua oleva asia nöyryyden oppimiselle. Ja sen takia mä ilahduin todistuksesta, koska sä olet ihan se, olit sillä lailla, vaan sanoit ne asiat niin kuin ne oli. Niin se on hyvä asia. Sitten toinen kohta on, että never presume, eli älä koskaan oleta ennakolta, että sinua pitäisi kohdella tietyllä tavalla. Älä koskaan odota ennakolta, että sinua pitäisi kohdella tietyllä tavalla. Jos tuut johonkin, tai joku tulee johonkin tilaan eikä tervehdi jotain ihmistä, niin sitten se toinen ihminen saattaa lähteä, että minua ei tervehditty, että minua ei nyt huomioitu, ja sitten se loukkaantuu siitä. Tämä johtuu ylpeydestä. Mutta koska me ei oleteta, että meitä pitäisi kohdella jollain tavalla, niin se tuo paljon helpomman elämän meille tullessa. Jos mietitte Jeesusta, Johannes 1, hän tuli omaan maahansa kuninkaana. Kuningas tuli omaan maahansa. Hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Miten hän reagoi siihen? Nöyryydellä ja rakkaudella. Jeesuksen esimerkki on ihan tosi huikea. Sitten 3 kohta on, että never push, eli älä yritä koskaan manipuloida ketään ihmistä. Ei sanoilla eikä millään käyttäytymisellä tai millään muulla. Tällä ei yritä koskaan manipuloida. Se on nöyryyden oppimista. Mä oon itse ajatellut semmoisia, mitkä on mua hirveästi helpottanut nöyryyden oppimisessa. Ja mä oon hyvin alkuvaiheessa tässä vielä. Ja joka päivä joudun tätä opettelemaan. Niin yksi on se, että mun ei tarvitse sanoa viimeistä sanaa, niin kuin sen ymmärtäminen. Mulla on niin kuin varaa antaa periksi, koska Jumala on mun kanssa. Mä voin antaa toisen sanoo viimeisen sanan. Se helpottaa tosi paljon elämää. Sitten toinen asia, että mun tahtoni toteutumisella ei loppujen lopuksi ole väliä. Että riittää, kun mun taivaallisen isäni tahto toteutuu. Mun tahtoni toteutumisella ei ole väliä, että riittää, että mun taivaallisen isäni tahto toteutuu. Eli jos elämä ei mene mun suunnitelman mukaan, niin mä oon silti tyytyväinen Jumalaa. Ja on loistava tulevaisuus silti edessä, että Jumala joskus sen kuitenkin sitten korjaa sen asian, että silti pysyy niin kuin tyytyväisenä. Tai jos joku vastustaa mun tahtoa, niin jollain tavalla, vaikka on se liikennekäyttäytymistä tai muuta, niin mun ei tarvitse silloin reagoida vihalla siihen asiaan, koska ei mun tahtoni tarvitse tapahtua. Jos se ajoi jotenkin sillä huonosti tai käyttäytyi huonosti mua kohtaan, niin se on hänen asiansa, ei se ole mun asia.
Ja tähän liittyy justiin se, että niin kuin Jeesus sanoi, että autuja ovat rauhantekijät, että kun on riita ihmisten välissä, niin on aina hyvä miettiä se, että se on hyvää nöyryyden harjoitusta lähteä ensimmäisenä sovittelemaan sitä riitaa. Se on oikeasti sen Jeesuksen paikan ottamista, että lähteekin sovittelemaan. Eli nämä oli nämä kolme kohtaa, eli tulkaa minun luokseni, ensimmäinen kohta. Kaikki te, jotka teette raskasta työtä ja kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Eli tavallaan ne omat taakat Jeesukselle ja semmoiset, mitkä on turhia taakkoja, ne heitetään pois kokonaan. Ja toinen kohta on se, ottakaa minun ikeni päälle, eli lähdetään Jeesuksen kanssa tekemään hänen työtään, sitä, häneen kytkettynä sitä työtä, mitä hän on tekemässä täällä maan päällä. Ja, eli tuomaan Jumalan valtakuntaa siinä paikassa, missä me ollaan ikinä, mikä ikinä se meidän tehtävä onkaan. Että. Ja kolmas asia on se, että oppikaa minusta, että opitaan sitä Jeesukselta sitä tapaa, millä me voidaan elää tätä meidän elämää.